Minkä tyyppinen homma? Siviilivihkiminen. Metla. Siviilinaittaminen. Siviilinaittaminen. Sehän kuulostaa siltä, että tällä herralla on jo niinku osaaminen siihen, niin minua niin ei saa tarvita. Että kiivalaisella on sen verran elämänkokemusta. On. Jaa! Teillä on jotain tietoa näistä asioista. Onks muuten tuota, onks harjuasemalla? Ei ole näkynyt tänään. Sivi. Ei ole näkynyt tänään. Se ainakin se sairaalalla kävi. Ja olepä peksy pyörinyt. No johon se varmaan pitäisi tietää. Harju se ainakin tietää. Kai se jossain pyörii. Niin. Siviilivihkiminen. Voi persi. No en oo kyllä ikinä tuommoista tehny. Eikö se ole kiva, että kärinkin jotain positiivista? Ei tarvi ottaa luotaja vastaan, vaan joku tämmönen onnellinen juttu. No kyllä kyllä. Ehdottomasti. Eikä mie kyllä muutenkaan tykkää ottaa niitä luotia vastaan. Niin kuka tässä tilanteessa sitä luotaja ottaa vastaan. Niin. Kyllä me ihan niinku omasta tahdon. En mä oo tuota aselauhannut. Mä menossa naimisi, että me ei meitä pakko oteta. Hetkone, mä aion ihan vapaaehtoisesti auto. Hetkone, kun... Kato. Siellähän oli joku... Me petetään sun ekat ajoparautsi. Joo, ei mitään, laita mulle vaan tietoa sitten niistä. Mikä se oli tää... Aivokirurgi täysin. Täällä oli... Täällä pikkulintusovelluksessa oli tämmönen joku... Pariterapia-homma. Kun ei meikäläisiä. Joo, olitte äsken pariterapiassa ja nyt te olette menossa naimisiin. Koetahan pärjäällä. Juu. Siitä on aika. Niin ja sitäpä se mulla on käyty jo pariterapia. Minä ajattelin, että voisin tulla sisään. Tästä puoli tuntia, saatana, aika. Otakko tää suttaa taas tässä? Se on aina niin tiukalla justiinsa, että perkele. Vois olla vähän, eikö se teikö invalidius? Ei kato nyt pidä nyt keskittyä tällaisiin pikkusiin juttuihin, vaan niinku silleen surprise! Menikö tää jotenkin... Joo, no ehkä mi en sano, etten suututa kettä eikä kellekään tuu pahaa miekko. Mutta eikö ollut hyvä pitää semmoista vitsi... Ei oo raskana. Koko kylän kirkkohää, et semmosessa me jo tykkään naittaa ihmisiä. Koko isot kekkerit. Vitusti viina ja... Jousit jälkeenpäin. Ai jaa. Tämä ekana tästä näin kato, ettei sit tuu enää sen kirkon kanssa ongelmi. Tai sit me voidaan kyllä jättää oikeastaan se kirkko sit kokonaan pois siitä, et sit on vain enää ne juhlat. Onko sille lakisääteistä estettä tämmöselle siviilivihkimiselle? Ei kai sille ole, jos työ ette sukulaisia oo. Ei. Eikä se tarvi kaksi paikata todistajaa ja... Niin, todistajat ja... Lyödään. Niin, tuota... Tuota... Jotain. Ei kai sillä henkilöllisyyttä pitäisi todentaa ja se, että on tuota, mikä se olikaan se. Ja pitää tarkistaa asiaa. No Hirvonen kuvasti tietää niin, asiasta. Hirvonen näyttää päällikkö. Jos on ollut päällikköinen. Ja mistä? Tuommoisista naimahommilosta kukaan niitä saapi suorittaa tuommoisia siviilivihkimisiä. Kaikki kellä on virkamerkki voi käytännössä toimia pappina. Mm. Onks tää varma? No näin minulle on sanottu. Niin, se on tähänkin saakka. Viranomaiset pystyy sen suorittaa. Ensihoito ei sitä välttämättä voi, mutta poliisi pystyy sen kyllä tekemään. Poliisi on aina ollut se. Sinulla on tietotaito. Ei, minä vaan tiedän sen, että tuota, poliisi sen saa suorittaa. Kiimalaiset tulee hyvä pappi meille. Aamen ja halleluja. Nyt pitää kyllä tähän väliin käydä kuseella kusetta, nimittäin aika kuin palokunnan hevosta. No tuo ei tuo rauha, niin kuin se tällä jäljellä ruppee aina tuolle niinku... Kalela ainakin viimeisen päälle. Kato, kiimalaisen voitto. Kato, kiimalainen tulee vihkimään. Pappikin pääs paikalle. Noniin. Anne! Ei, no... Otetaan vielä Miraa. Okei. Onko meillä tuota Thomasi tuota... Poliisilaitokselle todisteeksi. Kai mie nyt sitten luotan tähän. Sit sä voit onnitella heti sen jälkeen. Sitten kun lukiimalainen pot, sä voit onnitella. Mitä? Et kai sä kiimalainen potkuja saanut? En oo saanut vielä, mutta varmaan tän jälkeen saan, kun tän tämmösen perusteettoman vihkimisen.
Ei, kyllä poliisi saa kyllä vihkiä. No niin, minä luotan tuohon. No, hirvonen tiit. Jos sä saat potkut, niin tuut sitten meille töihin lääkäri. Minäkin olen aikaisemmin 2-3 henkilöä vihkinyt ja minä päällystä ole kuulunut ikinä. No se on hyväsi. Enkä ole vielä tähän päivään mennessä potkuja saanut. Se Kale. No? Nää on vähän epämukavat nää sen rihvin kengät, kun tiedätkö, vettää koko ajan varpaista suontaa. Näköjään. Vittu kun on saatana kengän nauhat niin kirreillä. Minkä takia sinä olet laittanut umpisoloon mun? En minä tiedä, ensihoitun, ne laittoi mulle jalakkaa. Koistinen no, saatana. Vittu, vittu koistinen. Vittu voi veri kierrässä. Helpottaa kummasti. No, oh my. Moi Pira. Oh. Moi. Minä olla vähän... Joo. Siinä on perkele, kun siinä on reikä. Ennenkö mä olen ajanut saa? Joo, ei mitään. Mä ei ihan mietitty loppuun saakka tätä. Tää tuli vähän tälleen yllätyksenä, mutta... Okay. Kyllä mä voin hakea puvun, jos se siltä tuntuu. Vaatekauppa on tuossa naapurissa. Et sä voi laittaa sen. Joo, oli meikki vähän en yllättynyt, vaan. Että okay. Tuota ei viidin jälkeen, että nyt olette yhtäkkiä raivissiin menossa. Minkä viidi? Sen parisuhdeterapia homman juu. Eikö me ollaan siitä jo niin kauan. Onko toisi vitun papparainen, että ollaan vainoa? Mira, että sä enää vainoa? Vainoa. Se on loppuelämä. Hei! Eipä ollut kyllä nytten. No kylläpä oli. Yhtän et nyt vaino. No, tän tilanne. Etkä taas pahoinpiteille. No miten niin taas? Viimeis kävi reveleihinkin. Niin. Vähän joo tuossa. Mun tarvis varmaan käydä sairaalassa. Ihan sullakin. Minä sieltä justiinsa kotiin voi. Minä mielellään menis takaisin sinne. Joo. No ootteks te tässä se aika, jos mä lainaan Kale sun autoja käy? Eiköhän me ollu. Mä käyn nappeen sieltä. Mulla ois Kale tuolla auto, mikä pitäis ajaa pois täältä poliisi. Kyllähän me ajetaan se pois. Kyllähän te ajatte sen. Nyt on kaikki tärkeimmät. Mä voisin nuorilta paljilta kattoo ne henkilöllisyystodistukset, niin otettahan ne. Edetään vaikka ensin juu. Miehet tekana heikoille tosta. Kiitos. Tuli se maanantaistakin hyvää päivänäköä. Siitäpä! Kiitos. Kumpi se kysyi muuten, että taho vaan, oliko tää semmonen yhteisen päätös? On yhteinen päätös. Jaha, no niin. En pakottanut. Jeppistä jee. Kaarnikin Virvi. Olen. Haluatko hypätä kyytti? Voin hypätä. Joo, tervetuloa arvoisat seurakuntalaiset ja sekane poppo tänne turistamaan tätä nuorta rakkautta ja niin edespäin. Ja näiden todistajien läsnä ollessa kysyn siulta, Mika Vanaja, tahotko ottaa vaimoksesi tän Virje Susanna Sulo ja rakastaa ja Helli ja pusutella häntä niin myötä kuin vastamäjessäkin tästä päivästä aina sun kuolemaan saakka? Kyllä. Ei kun tahdon. Joo. Virje Susanna Sulo, tahotko siihen ottaa tän Mika Vanajan aviomieheksesi? Rakastaa, tehdä makaronilaatikkoa, pusutella ja hallailla ja välillä nalakuttaa sen mikä kerkkii. Aina kuolemaan saakka, niin myötä kuin vastoinkäymisissä. Tahdon. No niin, ja näitten todistajien läsnä ollessa julistan teidät aviopuolisoiksi. Ja nyt saapi suuvella. Ja sormukset olette varmaan vaihtaneet avioliiton merkiksi. Joo, kyllä. Hakea. No niin, hyvä. Ja sitten
Tästä liitosta ei erota sitten mitään muuta kuin kuoleman tai avioeron kautta. Ja kaikkea hyvää teille tulevaa. Ja muistakaa lisääntyä ja tehdä uusia pieniä veronmaksajia. Kiitos kiimalainen. Olette loistava pappi. Kiitos. Helvetin hyvä. Ja onnittelut nyt sitten. Ja sitä tarvitte avioliitossa. Kiitos, kiitos. Yes. Tälläin Bestmanin ominaisuudessa voin nyt tietenkin lausua muutaman sanan näin pikaisella varoitusaikataululla päivää, johon en ikinä olisi valmistautunut ennakkoa. Onnittelut pariskunnalle, rouvalle pitkää ikää ja herralle myös. Ja kun en ehtinyt häälahjaakaan pahemmin ennakoida, niin annettava sitä, mitä taskusta löytyy, niin tää ei oo mikään merkki, mutta... Ai ku ihana. Onnen numeroni, olkaa hyvä. Se oli ei muuta kuin näillä puheilla, niin kissakahvilasta saa keksiä, pullaa ja kahvia. Silloin läks. Kehittäjä on tiedoksi ruotovarapparat, joka käy nopein pistotarkistuksen laboratorioon. Kuikkia tälle. Mitä? Joo, onnellisen avioparin laitikla, joo. Ei saa kertoa, se on vaitiolovelvollisuus minulla, joo. Kuhan katsoin tosta Twitteristä, saatto se olla, joo. Voi niin. Olla, että joku oli, joku. Mä käytin mun media- ja detektivitaitoja niin ihan satasella äsken. Noniin. Joo, sä et tiedä. Loistavaa päättelykykyä, sinusta voisi nuori mies tulla poliisi. Ei kyllä vitussa voisi tulla poliisia. Ai jaa, että rekisterit jo kilometrin pituinen sitten. Eihän, kun emme jää kiinni mistään. Ei mitään hätää. Myösitkö juuri rikoksen? Kerro mulle minkä rikoksen mä just äsken myös. Sanoit, että kun et ikinä jää kiinni mistä. Niin, no en mä myöntänyt siis mitään rikosta. Sano rikosnimike, minkä myönsin. No ei minä sitä mennä kuulusteluihin, niin kyllä se sinusta irti kaivetta. Joo, kato. Paskan vitut. Voi olla todistaja. Noniin, todistajia kyllä me löytymme. Hei, jumalauta! Tää on helppo kuulustelu. Ja bussin alle. Mä tajan jaha, ja laiton uhkaus. Herra poliisin niin sukunimen ainakin. Vai mitä, että? Mitä minun sukunimestä? Mä muistan sinut ulkoa, kun mä oon nähnyt sut... Tässä olisi Blazikin henkilöstö. Nyt ollaan kyllä olemme poliisi. Joo, kiimalan ihan mie. Mä lupaan miettiä juuri kaksi kertaa sit, jos mun tekee näin ulkoassa. Hei, mä en voi enempää luvata. Nyt siisti sanois. Onks hän musta tässä? Siellä on muuten tatska tässä. En mä susta puhunut. Ah, okei. Et se ihan rakkaudella lupaa miettiä kaksi kertaa. Tornatsion legendis oli Fritus nähden issiklassikki saamaraastetusta sairaalan alamarkilla. Jos tulee musta issiklassikkia vastaan, niin voittaa kysymyksessä. Uutti näin. Eikö mun kaikesti palkkaa? Joo, 2 000 sait. Mut kun mä olin nukkumassa silloin. Ai niin, siinä tulikin mieleen, pitääpä lähteä varmaan. Ai, katso, ketäs tulla ulkona. Sain enemmän. Niin saitkin. Siellä syylykin vaihtuu nyt. Mun reaktio. Mitä ihmettä? Nyt. Jaa. No onhan se tuommoinen nuori rakkaus. Ai että se on kaunista. Kato, se keskitti rakkauteen ihan liikaa vittu. On mie kiimalainen kun laittanut poliisihakemustakin menemään, mutta viikko sitten varmaan. Ai jaa. Vai mennä sitten meille töihin niinku pyrki. No perkele. Mulla on sitä luonnetta siihen, ja sitten mulla niin suku on poliisi töissä, ja sitten serkkukin on poliisi. Ja... Olisiko semmoinen, että sä tuo rikollinen töihin päivä? Mä voisin tulla sun mukaan. Voi perkele. ota rikollisisi töihin. Voi jumala. En ottaa moista ennen kuulu. Mietin nyt, voitais ratkoa yhdessä, että mikä vittu siinä niitä, on. Eikö niitä ole, että otan lapsesi mukaan työmaalle? Joo, niin tietysti samantyyppinen. Joo, minun lapset ei kyllä varmaan kukkaan piäsisi. Miksei? No ne on tuommosia, ne on vähän kierron kasvanut näitä kaikki. No niin, on vähän minäkin, ei se haittaa, kato. Se on vaan parempi kuin vähän kierron. Niin, tuntii olla kaikilla rikosrekisteriä. Arvaa mitä me tehtiin, Luna. Voi vittu. Tää? Korkea torni. Ei me nyt ja käy. Sitten se, mikä se oli, ootas, mikä se tää rikosnimike tähän oli? Eikö se oo tota toi... Korkea torni.
poliisi velisöi. Mikähän se oli? Pihalle me tullaan julkinen. Hakemaan. Just niin, joku julkinen. Mikähän vittu se oli? Joku julkinen. Aureus. Joku semmonen, voihan sen noikki. Niin. Itse kierrän vaan veroja ja vakuutuspetoksia. No niin, taas sieltä tuli tunnustuksia. Sinua ei tarvi kyllä hirveästi kuulostaa, kun ei tarvi kyselläkään mitään, niin itse kertoo. Siis, mutta tiesitkö, että suomalaisista löytyy semmoinen pienen pieni pätkä, että jos asia kuulostaa yhtään vitsiltä, niin sitä ei voi ottaa tunnustuksena. Niin, ja jokaisellahan siellä löytyy myös semmoinen pätkä, että miten se meni tarkalleen sanasta sanaan, että se on niinku jokaisella tuo vittu, kun mulle tuli ne blackout. Voi perkele, mie menen tänne. Milloin sä näytit niin hyvältä sen puvussa? Tuo. Joo, vittu. Itse riminointi suoja niin sanotusti vähän niin. Niin kuin, että sinun ei tarvi omista rötöksistään kertoa. Ja sinun pystytään tarinaa muuttelemaan niin päin poikkein jo. Mun aivot on ihan jumissa. Niin minunkin. No silleen solmussa ikävästi. Joo. Kiimalainen, onko sulla aikaa puhua Jeesuksesta? Ainahan mulla on aikaa puhua Jeesuksesta. Just se. Se on etenkin. Ting, kop, kop! Päivää! No mitä se kivalainen haluaa? Palkkoo! Niin bonuksia vai? Juu! Pitäisikö siellä olla jonkun verran kuvetta sit odottamassa? Kyllä sillä varmaan kahvirahan verran on. Odotas, mä tarkistan meidän kirjanpidosta. Jeppistä jep! Terve! Ei hyvää, Kiimala. Terve. Ihan kaverin puolesta kyselen, niin pitääkö paikkansa, että kaikilla virkavallan edustajilla on niin sanottu vihkilupa? €1,800. Joo, se on hyvä. 2,800. Joo, se on vielä parempi. Ei kukaan sanonut mitään. Täti morjesta. Vihkilupa vai? Niin! Kyllä. No niin, joo. Itse Tatska. Katoitko tuossa ainakaan talkomukka kiimalaisille ei edellistä kuukauttakaan maksettu? Eikö? Ei, onpas. Mitä? Jaha. No se vittu kippas. Kipskop, saatana. Yes. Joo, katoin väärin, olin itse saanut ne. No sitä miekin muistele, että on ne varmaan tullut jo. Joo, ne on sulle nyt maksettu tilille. Jeppistä jee, kiitos. Joo. Mitenkö sitä? Jostain naimaluvista sä kyselit. Joo, varmistelin vaan, että jos joku on jonkun joskus naittana, niin tarvitaanhan ne luvat, kun on sille uhoa. Mitä sitten, jos on mennyt jonkun naittamaan, niin pitääkö ne kirjata johonkin? Ei tarvi, maistraatti hoitaa sit. No niin, se on helvetin hyvä juttu. Ei mitään, jatketaan. Epsun.